Joo, tämä liittyy vuonna 17 tapahtuneeseen kiristykseen, mihin liittyi sitten vahvasti Bandidos-kerho. Ja se lähti liikkeelle siitä, että meillä oli asianomistajana sellainen nuorehko mies vähän varakkaammasta suvusta, ja tähän alettiin vaatia rahaa. Ja tämä meidän asianomistaja oli sitä mieltä, että hän ei kyllä ole velkaa rahaa, ja hän oli tavannut näitä henkilöitä muutaman kerran, ja oli yrittänyt selittää, että hän ei ole velkaa kenellekään, mutta siinä oli selkeät, että jos et maksa, niin tapahtuu pahoja. Ja tämä asianomistaja oli tosi pelossaan tietenkin, kun se kääntyi poliisin puoleen. Ja se vaadittu summa oli aika iso, niin sen takia hän päätti loppujen lopuksi, että hän kääntyi meidän puoleen. Ja me neuvottiin kyllä alusta alkaa, että ei kannata lähteä missään nimessä maksaa mitään, ja eikä myöskään lähteä näihin tapaamisiin. Mutta se nyt kuitenkin ilmoitti, että hän on ilmoitettu, että pitää tulla tapaamiselle. Muuten henki lähti, jos ei tule hoitaa tätä raha-asiaa. Ja päädyttiin siihen, että me otetaan ne kaverit kiinni siinä tilanteessa, kun ne tulee hakemaan tätä rahoja. Me pystyttiin selvittämään, ketkä nämä kaverit on, jotka tämän taustalla on, ja sitten tapaaminen oli huoltoasemalla. Eli tämä toinen kiristäjä tuli sinne huoltoasemalle ikään kuin hakemaan rahoja tältä asianomistajalta. Täällä paikan päällä oleva kiristäjä, niin se meni tuonne huoltoasemalle sisään, missä asianomistaja odotti, ja ne tuli yhtä aikaa ulos ja lähti kävelemään tähän parkkiruutuun kohti, missä auto oli, tämä kiristäjän auto. Vähän sitä autoa, niin sitten iskettiin kiinni siihen kaveriin, ja otettiin se kiinni, ja samaan aikaan otettiin sitten tämä toinen kiristäjä Espan puolella, Leppävaarassa otettiin kiinni samaan aikaan. Siinä esitutkinnassa kävi ilmi sitten tosiaan, että nämä kaksi kaveria oli saanut toimiksiannon Bandidoksilta. Nämä oli semmoisia, voisiko sanoa, ei kerhon jäseniä, vaan enemmän tämmöisiä wannabe-kavereita. Sitten taas Bandidos-kaveri oli saanut sen toimiksiannon Ruotsista. Asennusta mukaan hän oli sitä mieltä, että hän ei ole velkaa missään nimessä tällaista summaa. Ja taas sitten tämä Ruotsin palveluhenkilö sitä mieltä, että hän oli sitä velkaa kyllä. Se ei nyt koskaan selvinnyt tarkkaan, ne oli väite vasta väite, mutta nämä kaverit tuomittiin kuitenkin sekä nämä kaksi, jotka me otettiin kiinni, plus sitten tämä Bandidos-kerhon liittyvä kaveri sitten. Tänä päivänä ei tarvitse käyttää sitä väkivaltaa enää näissä kiristyksissä, vaan että maalataan semmoinen kauhuskenaario sille asianomistajalle. Eli jos et se maksaa, me tullaan käymään, me tullaan kotiin. Jenginimi, jengiliivit, käytetään se kerhon tavallaan vahvaa mainetta. Plus sitten tämä henkinen puoli, että jos et se maksaa, niin sitten sulle tapahtuu mitä tahansa. Niin kuin tässäkin tilanteessa, että se asianomistaja oli aika romuna tämän jutun jälkeen. Joo, me ollaan menossa yhtä kaveria, mikä on uhrina ollut tämmöisen jengi kiristysväkivalta jutussa, juttu, mitä mä hoidin. Ja vaikka me päästiin väliin siinä tilanteessa näin päin, niin se oli aika raaka kokemus sille henkilölle. Ja se jälkipeli, mikä on, niin se kaveri luuhistui aika paljon henkisesti siinä jutussa. Ehkä tärkeintä tässä kuitenkin on se, että me voidaan osoittaa että näille liivijengiläisille, että me ei sallita tällaista toimintaa missään muodossa. Ja se on myöskin osittain siviilirohkeutta näiltä uhreilta, että ne uskaltaa lähteä tekemään poliisin kanssa tätä yhteistyötä. Siinä pitää olla täysin nolla toleranssi näissä tämmöisistä kiristys- ynnä muuta velanperintäjutussa, mitkä nyt nämä yleensä tekee nämä liivijengiläiset. Moro. Moi. Pitkästä aikaa. Kyllä. Mitä menee nykyään? No, kyllähän ne vanhat asiat pyörii mielessä. No, joo. Oletko törmännyt yhtään näihin? Pari vuotta sitten on tullut yhteen törmäys. Pitkän on jaksanut, 2004 alkaen. Kyllä. Silloin se alkoi tämä show. Kyllä. Tämä oli johtunut siis siitä, kun kaverin kontaktilta lainattiin rahaa ja mä sain maksettua oman osuuden pois. Ja mulle tuli sitten sanktioksi valvoa nämä kaverin maksupostit porkkaneen pois ja sitten myös tämä rahan laittanut ja kertoi, että mun pitäisi löytää hänelle uusia asiakkaita ja toimittaa heidän maksunsa ja sitten siinä voimavarat loppui ja en enää mennyt tapaamisiin ja sitten hän rupesi pimään mua. Siihen tuli se perusongelma, että sä et hoitanut annettua tehtäviä. Juuri näin. Tämä rahan lainaaja on yksittäinen henkilö ja se käytti näitä lisäpalveluita sitten omassa toiminnassa. Se on aika yleistä, että nämä perintähommat ulkostetaan jengiläisille. Se oli normaalia.
sit siinä kävi sillain, että ne sai mun kaverin kiinni ja sitten ne paukutti mun kaverin tekee tapaamisen mun kanssa ja sitten tulikin itse siihen paikalle ja se oli sitten julkisella paikalla aseellinen kaappaus ja sit alkoi semmonen noin vajaan 50 kilometrin matka jonnekin heidän hallitilaan. Siellä hallilla ne asetti mut tuolle istumaan ja henkistä ja fyysistä pahoinpitelyä. Ja sitten siinä loppujen lopuksi päästiin siihen tilanteeseen, että sovittiin, että mä allekirjoitan sen velkakirjan. Minkälainen velkasumma sulla oli silloin siellä muistuttavia? Se loppujen lopuksi ne kaikki velat kohdistuu 6-kertaisena jonnekin 30 000. Mitä sä koit sen tilanteen? Sillä tavalla, että oliko sulla lähtökohta nyt lähtee henki tässä, jos se ei suosu? Se siinä oli mielessä, että se on varmaan siinä. No ne Porvossahan se oli, on aina ollut tapana, että se väkivallan uhka, väkivallan käyttö piti olla aika konkreettinen, että saatiin tämä asiakas tai tämä uhri tai velallinen tai mikä se mahtoi olla, niin sai semmoisen hyvän kuva hänelle, nyt ollaan oikeasti tosissaan ja tehdään niin pahaa, jos et suostu siihen. Mutta se mikä on kauhean tärkeä nimenomaan, että poliisi pääsee puuttumaan näihin nimenomaan, että jos ei päästä puuttumaan näihin, eikä ihmisten uskalla ilmoittaa näistä, niin sehän on niille aina voittaneille jengiläisille se asia. Silloin kun poliisi puuttui asiaan, niin silloin tuli luottamus, että asiat voi hoituakin ja sitten siitä eteenpäinkin voi saada jotain apuakin. Ja sitten jos jotain tulee, myös jotain terveydellisiä juttuja ja muuta, niin hyvin hoidetaan eteenpäin ja ei jää niin kuin yksin pyörittämään niitä juttuja. Että sä tiedät systeemit, jos tuli ongelmia, niin sitten sä voit kääntyä taas edelleenkin vaan yhteen suuntaan. Et niitä ei kannata itse pitää näitä juttuja, vaan kyllä se anna paikka, että kääntyy silloin viranomaisten puoleen. Niin se hoidetaan sen kautta. Jos haluat nähdä lisää, niin klikkaamalla tästä pääset koko jaksoon. Muista myös tilata meidän YouTube-kanava. Se onnistuu tästä. Nähdään taas!